Kaisula, Uusiäie, Lehtinen sekä Aalstreen ja näin lähdetään liikkeelle. Kuljelle sisarintaan laittaan Riita Uvaslottinen. Vielä Mäkinen kärkeen ja nyt menee kyllä yksi kappale autoja ja menee tosi leveästi tuonne takakanteeseen. Nyt kaatuu toinen auto, Ylinen kaataa, eli neljä autoa on jäänyt reitin varrelle. Aalstreen on kakkospaikalla kärjessä, Mäkinen. Mitsubishi kuljettaja nelosena, kolmantena tässä vaiheessa Pompi Kaipila. Kerroksia siis lisätään yhdellä kappaleella. Ylinen on kaatanut autonsa, hän on jääneenä tuonne lisäksi toinen nousija Lehtinen. 176 uusia ja 76 rinne. Nämä ovat niitä keskeyttäneitä ja vielä puolessa välissä ollaan, eli puolitoista kierrosta on matkaa ruutulipulle. Nyt lähti rengas Mitsubishista varokauleissa, siellä se lentää varmasti päälle. Meniköhän yli? Kylläpä siinä oli pahat merkit ilmassa. Kärjessä siis on Mäkinen kakkospaikalla, Aalstreen, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Mäkinen siis pitää ykköspaikkaa hallussa ja edelleen kakkosena on Aalstreen. Ja tuossa juuri yritän katsoa, nimittäin nuo ovat aina vaarallisia, kun rengas irti lähtee. Se on se nurja puoli näissä asioissa. Ja fysiikallakin. Ja punaiset liput. Lähtö keskeytetään.